voisi pistää tällas pientä aaltohenkis liike puolen toiselle. Tää omistettu jokaiselle perheelliselle, perheen äitille ja perheen isille. Ja tietysti kaikille, jotka on jonkun lapsia. Alright then. I am a family man, working for my children. Well, I am a family man, working on the running thread. We are. I am a family man, working for my children. Well, I am a family man, working on the running thread. We are. Come on. Poika miehenä oli helpompaa olla PA, eli sosialisti, mut perheellisellä se on haastavaa. Paineen alla ottaa iisisti, kun sama laulu soi, sama soitto jatkuu. Taskut on tihjät ja päähän sattuu, teiltä kyllä pisava palkka puuttuu. Pikkuhiljaa vois tilanne muuttuu. Working for my children, yeah. I am a family man, working on the running thread. We are. I am a family man, working for my children. Yeah. I am a family man, working on the running thread. Jos tykkää tästä, sano poista, poista. Nosta, nosta, pojat ahdingosta. Anna kamerille kannustusta. Just paikallista, tää on paikallista. Jotain millä täyttää sun poppilista. Ei voi sua estää imuroimasta. Joten imuta ensi osa, sitten vasta nää sama laulu soi, sama soittoja. Sama laulu soi, sama soittoja. No biisi vaihtuu ja tos vaan.